täällä oli se osa 2 Panskis ja Oskar Karate täällä Fanlandiasta. Panskis, me tehdään osa 2. Ok. Me lopetettiin täällä osa 1. Fiksu tehdä fiksu lopettaa osa 1 ja heti aloittaa 2. No joo. Panskis, Julkaistat ne samaan aikaan. en. Tyyliin. No hyvä. Jotain toukkua edes. Jos on tylsää, jos ei ole mitään tekemistä. Panskis, missä sä oot täällä? Ajukilemme. Tuutko sieltä pois? Tuu. Ota, mä käyn heittää vähän trasheja pois. Miksi? No, mulla on aika paljon trasheja. Ajukilemme. Odottakaa sekunti. Panskis, miksi piti? Miksi piti heittää kaikki? Panskis, tuu! No missä sä oot? Siellä. Oota sekunti. Kato. Panskis, tää ei lopu, kun me vedän tuosta vipusta. Panskis, voitko pysäyttää tänne? Ota hetki. Panskis. No Panskis, miten ihmeessä pysäytetään toi nytten? Näin. Mä vedän sitä, jos mä onnistun. No nyt mä osun siihen kylttiin. Ei toi auta mitään. Ei. No niin. Okei, heippa. Panskis, mihin mennään? Pois. Miksi? No, mennään jonnekin ihan samaan. Vai kiinnosta. Tuu. Sä halusit viime jaksossa waterparkkiin. Siis mennään. Jee. Mä menen portin päälle. Panskis, Kato, näin mennään portaita ylös. Ahitaa vaan. tuu Vene. tänne. Mene tää. Mä meen tämmöseen. Panskis, mä meen kivempaan. Mulla on sitten 15 minuuttia, niin pitää lopettaa. Mä meen tukkijokeen. Vii!
Oho. Ei. Goodbye. Anna mun vene. Etuauttaa. Me käydään vikassa osassa, arvatkaa missä. No. Vikat laitteet tuolta, mikä toi oli, tuolta Oot good. siis sieltä huvipuistosta. Patskitsella on jotain ongelmia. Patskis, onko sulla jotain ongelmia? Ei, enhän mä oo täällä. Täällä on vaan puissa ja talojen päällä hyppivä creeperi. Ja sinä. Kuinka hieno tää on? Aika hieno, jos sä sanoit noin. Wii. Oh. Oh no. No. Ei. En voi olla näin huono. No niin. Ei taas. Play again. Mitä? Play again. Mä metän. Patskis, missä sä oot? Jossain. Wii. Voitko kertoa? Mä tiedä. Mä oon jossain... Mistä täältä pääsee takas? Missä sä oot? Jää. Ootko Waterparkissa? Kestiä. Enpä kai näköjään. En näköjään. Oho. Noniin. Moro. Patski, missä sä oot? Tässä. Hä? Tässä on creeperi. Creeper! No creeperi. Patskis. Tuo. Mikä tää on? Diamonds. Saadaan random asioita. Ei. Tuossa diamonds. Patskis, missä sä oot? Spawnilla. No, Mä kuolin. mennäänkö tähän? Täällä mä kuolin. Patskis! Are you serious? Mä haluan mun kamat tuolta. Patskis! Jee. Haluatko käydä tässä raitissa? Joo, mä käyn sitten. Patskis! Mitä? Sä olit mun radalla.
Patskis, miksi ihmeessä mä menen 4 kertaa tätä peräkkäin? Mua ei oo hajukaan. Tuolla oli toi minekartti. Mä oikeesti menin eteenpäin. Tää on mun 6. kerta Patskis. Plus muistakaa tykätä ja tilaakaa kanava. Ei! 3. pessu on, arvatkaa mikä. Ei mun Minecartia! Ei! Mä kuolen taas! Joo, moro, ei. En jaksa. Joo. Patskis, missä on sun kama? No jossain siellä. Löytyy, tuu takas. Patskis, tuutko takas? Oli missä? Mä teen Minecartia nyt tuolla. Siinä. Kiitos. Patskis, mennäänkö täältä pois? Joo. Ottakas hetki. Se oli se... Patskis, mä lopetan videon. Ja se oli se moikka täältä. Tää oli se toinen mikä tämmönen. Sitten se oli se moi.